Niin on, niin suojattu. Ja vaihdatko Anja kuule tuohon toisen mikrofonin päälle, kun nyt on jotain teknistä häikkää. Sanopas nyt. No niin, no niin. Tosiaan Kalakukko 2002 vuonna sai tämmöisen nimisuojan, ja se tarkoittaa sitä, että tämä sana kalakukko on nimisuojattu, ja sitä ei sitten tämmöistä kalakukko-nimeä saa käyttää muuta kuin aivan tietynlaisista tuotteista, ja kalakukko on nyt ihan EU:n tasolla niin on määritelty parin sivun verran, että mitä se on, mitä siellä on sisällä ja millä tavalla se valmistetaan, että se on kalakukko. Siis ihan tarkka resepti. Kyllä voi sanoa, että tarkka resepti. Joo. Ja näitä tämmöisiä tuotteita on 1100 ylikin tällä hetkellä EU:n alueella, jotka ovat saaneet siis eri maissa tämmöisiä. Tämä nimisuoja. Niin, nämä on puhuttanut aina aika ajoin nämä nimisuoja-asiat. Mä en mistä on mietitty, että pitäisikö sillekin hakea nimisuojaa, mutta sille sitä ei vielä ole. Mutta miksi niin kuin tämmöinen nimisuoja no on joo, kehitetty? EU jollain tavalla tykkää näistä perinteistä ja se haluaa muun muassa tämmöiset eri maiden tämmöiset hyvin perinteiset jotkut tuotteet niin suojata sillä tavalla, että ne sitten kuluttaja esimerkiksi tietää, että kun ostaa Karjalan piirakkaa, fetajuustoa, kalakukon, että se sitten on semmoinen, kun se on ollut vaikkapa joskus kauan sitten, kun sitä on valmistettu perinteisin tavoin perinteisistä raaka-aineista perinteitä ja jossain alueella, esimerkiksi Lapin poro, niin se pitää olla Lapin poro, Lapissa kasvanutta poroa ja siitä valmistettu tuote, että sillä tavalla niin kun myös ylläpidetään ehkä tämmöisiä perinteisiä valmistusmenetelmiä, niitä taitoja yllä kanssa. Joo. Niin, meillä on siis tosiaan nykyään salattijuustoa, eikä fetajuustoa ole kaikkien porkkien niin päällä. Kyllä tämä tulee niin kuin arjessa vastaan ihan tuolla kaupassa käydessä. No miten se tunnistaa tämän tuotteen? Voiko no, luottaa joo siihen, että nimi on se? No joo, se on, tämä oli siis kaiken kaikkiaan hirmu monimutkainen juttu, mutta periaatteessa tämmöisessä tuotteessa niin on semmoinen pyöreä logo, jossa sitten lukee jotain, tai sitten siellä on tämmöinen merkintä APT, joka tarkoittaa näin pienet, että aito perinteinen tuote. Semmoisista ainakin tunnistaa. Joo. Okei, mutta hei, me saatiin kiinni Kuopion kalatuotteesta Kari Ylihärsillä ja siellä valmistetaan näitä ATP-kalakukkoja. Joo. Ja hän sitten kertoo, että miksi heidän valmistamillaan kukoilla nyt on tämä EU-nimisuoja. Vuonna, oliko se 2002, kun tuli tämä APT-nimisuoja kalakukolle, niin me silloin siirryttiin tähän reseptiin. Itse asiassa se on hyvin sama, mikä on meillä aikaisemminkin ollut, että silloin kun tätä nimisuojaa haettiin, niin nämä henkilöt, ketkä olivat siinä taustalla, niin hehän vieraili täällä Kuopion alueella useimmissakin yrityksissä. Niin kuin kävivät katsomassa ja juteltiin silloin, että mikä se tuote on. Ja sitten kun he lähti hakemaan sitä, niin heillä oli tietyt kriteerit sitten, minkä mukaisesti se APT-kalakukko niin kuin voi olla. Ja siinä ne pointit oli sitten se, että siinä on niin kuin, taikinakuoressa, niin, mitkä on niin kuin jauhojen suhteet, eli vehnää saa olla, olikohan se enintään 8%, ja sitten hiivaa ei käytetä kohotukseen ja sitten ei margariinia, eli tehdään kunnon ruiskuorinen kukko, missä on hiukka vehnää sitkona, että saadaan se ummistaminen tehtyä ja sitten että voilla voidellaan eikä millään margariinilla. No tuoko tämä tämmöinen APT eli aito perinteinen tuote tunnus siinä paketissa jotain lisäarvoa sinun mielestäsi tuotteille? No periaatteessa kyllä, että koska esimerkiksi meidän tapauksessa, kun me oma tuotteemme merkitään APT-merkinnällä, niin se on tämän APT-reseptin mukainen. Eli silloin kuka ostaa tällaisen tuotteen, niin tietää, että se on tehty jonkun systeemin mukaisesti, mikä on yleisesti hyväksytty. Ja mutta sitten tämä on niin kuin hiukan hankala tilanne, että nyt kun periaatteessa tämä APT on haettu kalakukolle, niin sitten kuitenkin tällä hetkellä saadaan esimerkiksi muikku- tai ahvenkukkoa myydä Suomessa silleen, että se
se ei tarvitse olla tämä APT-reseptin mukainen. Ja tässä on semmoinen, mitenhän tätä sanoisi? Tässä on niin kuin kierretty tätä merkintää jollain tavalla ja tuota, siinä ilmeisesti silloin hakuvaiheessa, kun tätä kalakukolle haettiin tätä nimisuojaa, niin tuota, on semmoinen pieni, olisiko nyt moka tai ehkä ymmärtämättä tai jotain muuta, niin silloin ei ollut niin kuin merkattu, että muikkukukko ja ahvenkukko kuuluisi tähän. Ja nyt sitten tässä myöhäisempinä vuosina on huomattu sitten, että esimerkiksi Evira ei ole ottanut siihen kantaa, että jos myydään tuotetta nimeltä muikkukukko, niin pitääkö sen tuotteen olla tämä APT-mukainen vai ei? Ja tuota, tämä on vähän niin kuin silleensä, sanoisiko hassu tilanne, että tuota, ollaan tehty hirveästi töitä sen eteen, että niin kun meillä olisi tietyt raamit, minkä puitteissa niin kun kaikki valmistajat tekisivät, ja olisi tuote, mikä tämmöinen vanha perinteinen tuote, niin tuota, saataisiin se pidettyä niin kun tietyssä kuosissa, mutta sitten kuitenkin tämä niin kun vähän vuotaa tämä hommeli, eli tuota, tähän nyt niin kun toivoisi, että jossain aikajuoksussa tulisi sitten niin kun ratkaisu sitten, että miten tämä asia menee. No näin, Kuopion kalatuotteen Kari Ylihärsilä kommentoi, mutta mitäs se aina nyt on, että mitäs nämä Eviran valvontaviranomaiset, valvovatko ne nyt tätä asiaa vai ei? No tämähän on siis sitten näiden paikallisten, Eviran paikallisten viranomaisten tehtävä, ja tuota, koska tämä nyt ei ole elämän ja kuoleman kysymys, siis tässä ei ole terveyskysymyksessä, jos nyt sattuu ostamaan kalakukkaa, joka ei ole tällä tavalla merkitty, niin tuota, tai jotain muuta siinä tämmöistä byrokraattisesti virheellistä, niin se ei ole sillä tavalla tärkeä kysymys, mutta kyllä varmasti niin tätä varmaan luulen jatkossa ainakin niin enemmän ja huolellisemmin tarkkaillaan. Radio Savo. Radio Suomi. Don't know how I want to win. Broken up my pride.